Tervetuloa! Kerromme nyt, miten yksinkertaista ja helppoa on käyttää Adlibriksen uusia nettisivuja. Alasvetovalikosta löydät helposti valikoimia kirjoista, mistä olet kiinnostunut. Klikkaa logoa päästäksesi takaisin etusivulle. Voit myös hakea kirjoja hakukentässä kirjan nimellä, kirjailijan nimellä tai ISBN-numerolla. Voit muokata hakutuloksia formaatin, kielen tai julkaisuajankohdan mukaan. Kun olet löytänyt kirjan, minkä haluat, klikkaa Osta-painiketta, niin tuote siirtyy ostoskoriin. Klikkaa itsesi sitten kassalle. Nyt voit valita, kirjaudutko pikakassalle vai valitsetko tavallisen kassan. Tarkista nyt, että olet tilannut oikean kirjan ja osoitteesi täsmää. Klikkaa sen jälkeen Osta-painiketta. Tällä sivulla voit valita, haluatko maksaa kortilla tai pankkisiirrolla. Jos et tee mitään muutoksia, lähetämme laskun sinulle sähköpostitse. Nyt saat meiltä vahvistusviestin sähköpostiisi. Lähetämme tilauksesi niin pian kuin mahdollista. Oman tilisi alta voit myös seurata lähetystämme ja tehdä siihen myös muutoksia. Sydämellisesti tervetuloa Adlibris verkkokirjakauppaan.